Joo. Me kohtahan me päästään kahtelemaan, kulman mukaan meidätkin uskalletaan päästä tuonne kahtomaan, kun tämmöistä tehdään. Tämmönenkin aparaatti tuli täällä vastaan nurkalla. Itse olen tainnut henkilökohtaisesti ajaa tämmöisellä vehkeellä, niin voin sanoa, että ehkä muutaman olisikohan ehkä 20 metriä olisinko ajanut tämmöisellä. No ei, kyllä, niin sehän se vähän on, että kun ei ole sitä kouluttaneen vehkeisiin, mutta mikä se tämä tämmönen multi? Tämä on tämmönen monitoimilaite, tähän saa kaikenlaisia lisähöystä. Niin tässäkin esimerkiksi on polainen jyrsin ja siinä on tuommoinen 3. nostolaitesysteemi. Siinä voi käyttää raktorilaitteita tai jotain. Se on niinku liukuohjattu. Yhdellä joustikilla on tuo ajosähkö. Sähkötoimisella joustikilla ja sitten venttiilistä on kanssa, millä ohjataan ne sähkötoimisuudet. Se on semmoinen aika kevytkäyttöinen laite, soveltuu monenlaisia. Näitä on tuolla sähköyhtiöllä ja linjarakennustyömailla ynnä muilla vastaavilla. Että tähän saa monipuoliset lisälaitteet kuormalla voista lähtien kaikenlaista, mitä asiakas sattuu keksimään kuormalla. Kyllä, tilattu. Kyllä. Onko se milläs moottorilla tämä nyt sitten on varustettu? No tämä on varustettu samalla moottorilla, mitä tuo 2.2-litrasella Perkissin moottori. Kyllä. Ja tätäkin mallia saa ihan 1.5-litrasesta moottorista alkaen. Meillä on tästä tulossa nyt semmoinen versio, mihin me saadaan liitettyä myös nuo metsälaitteet perheen. Minkälainen tämä on tämä metsälaite? No, tähän tulee siitä niinku valottaa vähän enemmän. Että onks... Siihen tulee semmoinen kevyt 5.4-metrinen, kunhan se nyt oli meillä tuo paussin kuorma ja sitten telivaunu, mihin on mahdollisuutta saada kevyet telat. Kyllä. Eli siihen ei tule hakkuupäävehkeitä. Siihen ei tässä vaiheessa, kun lähtökohta on, että saadaan semmoinen edullinen ja kevyt monitoiminen laitettu. Vaihtoehto niin kuin mönkijälle. Kyllä, vaihtoehto mönkijälle. Ja siitä tulee nimenomaan semmoinen versio, että siinä on niin kuin tuulilasia, turvakehikkoja, ovet ja muut on sitten lisävarusteina. Lähdetään ihan arvalakkiversiosta liikenteeseen. Onko tässä, tässä on ilmastointia tai muuta? Tässä ei ole. Vakiona ei ole ilmastointia, mutta tähänkin saadaan ilmastointia. Joo, telekkarin saa kyllä ihan olisi. Telekkarin saa myös, jos tahtoo. Joo, laajakuva. Kyllä sekin on. Joo, se on oikein hyvä. Joo. Ei sitä välttämättä aina vihti tulla metässä, niin reo huoneen vaan kahtoo välillä teille. Välillä voi sanoa, kun harrastelee, niin kahtamaan televisiä. Joo, mites mitä kaikkia lisälaitteita sä toteutat tämmöiseen? No se on melkein mitä asiakas huomaa, niin me yritetään tai vaatii ja haluaa, niin yritetään toteuttaa sen mukaan. Mites saadaanko me tämmöisen, mä kattelin, kun siinä on tommonen 3-piste kiinnitys tuolla nostolaitteessa, niin mites kun jos lähtee lapeja tekemään tuonne mehtään ja ottaa lapikoneen perään ja vie sen tuonne keskelle mehtään, niin milläs myös tää pyöritellään, saadaanko me tähän jonkun näköinen? No mehän laitetaan siihen voimaan ulosotto, niin silloin se pyörii tämän koneen hydrauliin. No niin, tämähän oli lohduttava tieto. Ajattelin vain, että jos sattuu tulemaan sellainen tarve, kyllä, niin äkkiseltään me tullaan hakemaan sitä tänne semmoinen. Jos on semmoinen. Mites tämmöinen kone, niin miten tämmöinen eroaa telastoltaan sitten taas tuommoiseen mehtäkoneen versioon? No tuossa mehtäkoneen versiossa on keinuteli ja tässä versiossa se ei keinu, mutta sillä keinuu tuommoiset kaksi kappaletta on tuossa peräkkäin tämmöistä pienempää keinotiliä ja tuolta saadaan sitten se jousto tuolla maastossa. Kyllä. Tämä on muutenkin tämä alusta rakenne nyt testattu ja suunniteltu sillä on sen verran pitkä, että tämä ei ole ihan jos ojastakin mennään, niin se ei ole heti menossa ympäri. Kyllä. Saatu aika hyvin painopiste tässäkin alhaalla. Pystyy toimimaan monenlaisessa maastossa. Tuossa jäi mieleen, näin tuolla kahvituvan seinässä näin semmoisen kuvaan semmoista otuksesta vähän saman näköisestä, mutta minähän vuonna on mahtanut ensimmäinen tämmöinen olla. Se oli vuonna 1998. No, kyllä. Tuliko sillä itse pärjättyä sitten? No ei sillä tietenkään, kun sekin piti tietenkin rahapulassa myyä. No niin. Ei hirveästi kerennyt ajella. No, se on sama vika täällä. Kyllä. No. Se on näköjään saa liikenteessä ollut. Sitä on liikenteessä. Miten tämmöisen hintapolitiikka
sitten tämmöisen koneen, jos jätetään tässä nyt, että jos minä ostan hupia jo, että mä käyn kyläraitilläkään kahvipaketin hakemassa, niin jos me jätetään noita vehkeitä pois, niin paljonko tämä on tämä perusvärkki tässä? Se on niinku peruslaite halvimmillaan, niin se on siinä 40 000 verottoman. Joo. Kuihoilla. Ja sitten ruvetaan siihen rakentelemaan, mitä tarvitaan. Kyllä, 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 kyllä. Periaatteessa tämmöisestäkin saadaan asiakkaan toiveiden mukaan ihan täysin semmoinen kuin vaan halutaan. Kyllä, nimenomaan. Vaikka kauko-ohjelta. Vaikka kauko-ohjelta. Kyllä, kyllä. Että nyt sitten niin kuin tulee mieleen äkkiseltään, että jos jollain lähtee mönkiällä touhoaminen lapasista ja tekee mieli pikkusen isompaa, mutta ei kuitenkaan sijoittaa mitenkään, niin onko sulla heittää joku hinta-arvio siitä, mikä on metsävarustettu, minne se jää noin karkeasti? Se on varmaan jossakin pyritään pitämään se siinä 6-70 huitteella. Kyllä, kyllä, kyllä. Hinta verottamaan, että se olisi ihan asiallinen. Kyllä, kyllä. Paljonko tämmöisessä on vetotehoa noin? Siinä on varmaan joku vetotehana kiloina, niin ehkä jossakin 4000 kilo huiteen. Kyllä, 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 kyllä. On kyllä komean näköinen laite tämmönen. On, tota, se, vaikka ei nyt ajanut muutama 10 metriä, niin täytyy sen oloinen, että sillä on ihan kivaa käydä tulla ajelemaan pitkin mehtiä. Joo, kyllä. Lysti on. Ja tässä on tosiaan meillä vielä sen verran täyttyy ominaisuuksia, niin meillä ajohallinta on tuota parkkerisysteemille ja se on sitten Bluetoothin kautta, niin me pystytään asiakkaalle se säätelemään tämä ajohallinta täysin etänä. Jos tarvii vauhtia saa lisää tai sitten ajorappeja ja liikkeelle lähtöä jarrutuksia, niin ne pystytään hoitamaan etäkautta. Mitenkäs kovaa tämmönen, niin kuin, mitenkä kovaa tämmöiselle pääsee? No se on tietenkin maksimissaan, sen saisi kulkemaan jotakin 20 kilometriä tunnissa, mutta se on sen verran tuota vaaralliseksi laitteeksi sitten mennä, että se on joku 15 kilometriä. Se on aika lailla maksi. Ootko kuitenkin kokeillut? Kyllä sitä kokeillut. Totta kai joo, aina pitää kaikki kokeilla. Kokeiltu, että tietää, ettei kannata laittaa niluja kulkemaan. Kyllä, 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 kyllä. Paljonko tämmöisellä vehkeellä on takuu aika suunnilleen? No se on aika lailla meillä ollut se vuoden luokkaa tai sitten 1500 tuntia, että kumman nyt ensin saa kulutettua. Joo, joo, joo. Että, mutta meidän kohdallahan se on varmaan silleen, että jos me ostetaan ja me ollaan tämmöinen video kuvattu, niin silleen, että kun perävalot häviää. Kyllä, joo. Joo, meille ei ole takuuta. Joo, ei, kyllä se silleen on. Että ei me tarvitakaan. Ja kyllä me tuota, niin on pyritty sitten muutakin asiakkaalta huolipitämään, että jos meillä koneessa on joku semmoinen ongelma, että tuota, vaikka taku meneekin jo umpeen, niin kyllä me pidetään huoli ja laitetaan kone kunnolla. No, kyllä meillä siitä on kokemuksia, voi niin kuin sanoa silleen. Sen verran on kokemusta, että kyllä ne asiat hoituu ja sanotaan näin, että eihän me muuten niin kuin varmaan täällä asioita ja tultaisi tänne piruille saa eetas. Eihän tuonne toki, sulla on lyhyt matka, eihän Jyväskylästä tuu tänne kuin 500 kilometriä, että eihän tuonne ole kuin muutama tunti kun ajelee. Eihän se pitkä matka ole. Ollaan niin kuin, mitenkä, kun sä tämmöisiä teet, ne on aika asiallisen näköisiä, niin onko joku sellainen joku motto, mitä sä tykkäät tämmöistä, kun sä harrastaa? En minä oikein yhtäkkiä ei tule mieleen, että mikä se on. Ei tule mitään. Tai se joku luova hulluus sitten kuitenkin on, että täytyy näplätä jotakin. Niin, kyllä kyllä. Joo, joskus kuulin semmoisen, että hyvähän siitä tulee. Kyllä, niin. No tietenkin se, että kyllä sitä hyvää tulee. Juuri näin.